Moikka moi, Pevo tässä. Haluan näyttää yhden siistin toiminnon Windowsissa, jota harva tietää. Nimittäin voit Windowsissa palauttaa tietokoneesi takaisin tehdasasetuksella asentamatta käyttöjärjestelmää uudestaan. Se ei välttämättä ole uutta, mutta asennus voidaan itse asiassa tehdä niin, että et palauta tietokoneesi valmistajan sinne lisäämiä ylimääräisiä tarpeettomia ohjelmia, eli niin sanottua bloatwarea mukana palautuksessa. Katsotaanpa. Aloita ensin suuntaamalla Windowsin asetuksiin. Avaa siis käynnistä valikkosi ja poimi täältä mutteri päästäksesi asetuksiin. Asetuksissa täytyy sinun löytää oikeat asetukset. Ne löytyvät, jos täältä alusta aloitetaan. Suuntaa Update and Security, eli tänne päivityksiin ja turvallisuusasetuksiin. Täältä sivusta voit sitten valita Recovery, eli palauttaminen. Täältä löytyy heti alusta Reset this PC, eli tämän tietokoneen palauttaminen. Valitsemme sen. Voit sitten valita, haluatko säilyttää tiedostosi vai poistaa ne. Valitse se sen mukaan, haluatko, että perustiedostotkin hävitetään. Palauttaminenhan poistaa tietysti kaikki ohjelmat tietokoneeltasi. Valittuasi odota hetki, että prosessia valmistellaan. Voit sitten valita, haluatko ladata pilvestä uudestaan Windowsin tiedostot vai asennetaanko ne täältä laitteelta. Valitse jälleen haluamasi optio. Pilvilataus voi itse asiassa olla joissain tapauksissa nopeampi, jos nettiyhteytesi on vikkelä. Seuraava vaihe on tärkeä. Tässä vaiheessa napsauta Change Settings, eli muuta asetukset -painiketta. Ja täältä voit valita, haluatko, että nämä pre-installed apps, eli ennakkoon asennetut sovellukset, palautetaan mukana. Jos laitamme tämän nyt ei-asentoon, niitä ei palauteta. Windows-tietokoneesi nollataan, ja sieltä häviää kaikki ne sovellukset, mitä tietokoneen mukana tuli. Vahvistan vielä Confirm-painikkeella tämän jälkeen. Mutta tällä tavalla voin siis nollata tietokoneeni kokonaan ja siinä samalla poistaa tietokoneelta kaikki ylimääräiset ohjelmat. Jotkut valmistajat pakkaavat tietokoneiden mukaan valitettavan määrän tarpeetonta täyhkää, mitä et ehkä halua siellä säilyttää. Windowsissa pääset tällä eroon niistä kaikista. Toki sovelluksia voi yksitellen poistellakin, mutta mikäli haluat palauttaa käyttöjärjestelmän oletusasetuksille sekä poistaa siitä kaiken ylimääräisen, mitä käyttöjärjestelmän mukana tuli, jos Windows 10 on päivitetty viimeisimpään versioon, tällainen toiminnallisuus sieltä löytyy mukana. Eli voit päivittää ja palauttaa tietokoneen nätisti tehdasasetuksille ja niin, että et tuo mukana mitään ylimääräistä. Ei voi kiittää ja kuitenkin.